Tervetuloa Neliöiden taakse podcastin 3. jaksoon ja tänään räjäytetään myytti kuntotarkastuksesta ja yleensäkin asuntojen kuntotutkimuksista ja kaikkeen siihen liittyvästä. Mulla on ilo saada vieraakseni Susterasta myyntijohtaja Antti Autio. Tervetuloa, sulla on pitkä kokemus asuntojen ja kiinteistöjen parista, niin lähdetään suoraan syvään päähän ja käydään läpi, että mitä nämä termit tarkoittaa, koska nämä menee meillä kiinteistön välittäjillä ja sidosryhmillä kaikki, väittäisin aika monellani metsää. Mitä eroa on kuntotarkastuksella, kuntotutkimuksella ja esimerkiksi, niin avaatko vähän? Kiitoksia Antti kutsusta tänne, kiva olla ja hieno huomata, että sulle ainakin on jäänyt meidän koulutuksista niin kuin otsikon mukainen termi oikein mieleen, eli kun puhutaan niistä pientaloista, jopa erillistalot, paritalot ja rivitalot, se oikea termi on kuntotarkastus. Ja mä toivoisin, että kaikki muistaa sen tämän jälkeen, koska meidän asiakaspalvelussakin myydään näitä kuntokartoituksia kaikista eniten, koska se on se kansanomainen kieli. Just näin. Eli kuntotarkastus on se virallinen termi, josta löytyy ne suoritusohjeet, mikä on se minimitaso, miten pitää asiat hoitaa. Kuntokartoitus, se on joku termi, logia, joka sisältää jotakin. Kuntotutkimus on sitten se, kun mennään asioissa niin kuin reilusti pintaa syvemmälle. Tutkitaan jotakin tiettyä rakenneosaa tarkemmin. Onko siellä niin kuin mahdollinen riski toteutunut vai ei. Nämä on näitä niin sanottuja jatkotutkimustarpeita esimerkiksi siellä kuntotarkastuksessa. Ja jottei me ihan niin kuin unohdata niitä isoja kiinteistöjä, niin se kuntoarvio on ihan virallinen tuote, mutta se on sinne taloyhtiömaailmaan, sille hallitukselle, niille kodinomistajille, siihen taloyhtiön pitkän tähtäimen suunnitelma ja kunnossatarveselvityksen luomiseen ja ylläpitämiseen. No tuolla hyvin paljon just huomasin, niin keskustellaan nyt sitten näistä termeistä ja hyvinkin paljon keskustelupalstoilla sanotaan, että hei, että mitä näillä kuntotarkastuksilla, kun ne on pintaraapasu, että tehdään suoraan kuntotutkimus. Voiko näin toimia? Joo, totta kai. Paljonko sulla rahaa antaa, kun lähdetään sun taloa tutkimaan? Jos me tutkitaan koko talo ilman niin kuin tutkimuksen tavoitetta, että lähdetään aukomaan kaikkia rakenteita, niin siinähän puretaan se talo, jotta saadaan se kunto selville. Eli juttu menee niin. Tehdään se kuntotarkastus. Siinä tilaaja saa todella paljon. Se on se yleisjuttu kokonaisuudesta, mikä sen kiinteistö, minkälaisia rakenteita siellä, onko jo havaittavissa jotakin vaurioita tai riskejä. Ja sitten jos sieltä löytyy vaikka se valesokkeli, on sen aikakaudelle tyypillinen rakennetapa, niin kuntotarkastaja suosittelee, että hei, tässä kuntotarkastuksessa nyt tähän kuuluisi tämmöinen sähkömiehen rasiaporeikäavaus, jolla me nähdään, että onko se niinku ihan täysin sökö. Me ei nähdä sitä, että onko se mahdollinen vaurio, että tehdäänkö tähän nyt samalla yksi isompi rakenneavaus, ja sitä voidaan jo puhua kuntotutkimukseksi. Tutkitaan se rakenne tarkemmin. Mennään sinne alaohjauspuun alapintaan kiinni ja katsotaan, että onko riski toteutunut vai ei. Just näin. Eli käytännössä kuntotarkastus ensiksi, jotta tiedetään, mitä voidaan sitten sen jälkeen tutkia tarkemmin mahdollisesti. Just näin. Ja kansanomaisella kielellä voisi tähän yleislääkäriin verrata, että eihän se yleislääkärikään heti ota susta joka röntgenkuvaa nivellistä, vaan kartoittaa se kokonaisuuden ja määrittelee sulle tarkemmat tutkimustarpeet. Just näin. No sitten tämä toinen tämmöinen hyvin tyypillinen myytti, että kuntotarkastus ei takaa, että asunto on kunnossa, mutta se kuitenkin antaa varmaan osviita, ja niin kuin just avasit, niin siitä päästään sitten aika pitkälle eteenpäin. Eli suosittelet kuntotarkastusta jo uusiinkin taloihin? Suosittelen kuntotarkastusta tehtäväksi aina säännöllisesti pientaloille. En pelkästään niin kuin silloin, kun se vaihtaa omistajaa, koska kuntotarkastus antaa sille kiinteistöomistajalle sen tilannekuvan, että onko tässä jotakin asioita, mihin on syytä ruveta kiinnittää jo huomioon, ennakoivasti esimerkiksi. Just. Eli voisi ajatella niin, että kun autojakin käytetään huollossa, ne on aika pitkälle tarkastushuoltoja, niin talossa ei olisi ollenkaan huono, että tehtäisiin samanlaista niin kuin vähän eri perspektiivissä tietyllä tavalla tai omassa genressään tätä samaa työtä. Tarkastetaan vaikka 5 vuoden välein. Ehdottomasti. Silloin voidaan niin kuin ajoissa puuttua asioihin, ja puhuit vaikka esimerkiksi siitä uudesta kohteesta, niin ajatellaan nyt vaikka 5 vuotta vanha uusi omakotitalo,
perhe, joka ei ole ikinä asunut omakotitalossa, ei ole tehnyt huoltotoimenpiteitä, saattaa olla muuten ilmanvaihtokone tukossa, rännit täynnä, monta asiaa, millä voidaan edesauttaa sitä, että heidän niin kuin varallisuus säilyy ja koti turvallisena terveenä. Just näin. No, sitten puhutaan näistä kuntotarkastajista. Se on varmaan vähän kanssa kiistelty niin kuin ala tietyllä tavalla, niin kuin kiinteistön välityskin, niin te ette kuulemma uskalla kirjoittaa raporttia kaikkea, mitä pitäisi kirjoittaa. Tällä lailla puhutaan. Pitääkö tämä paikkansa? Se on kyllä jännä kommentti, koska yleensä mä kuulen sen toisinpäin, että miksi te olette kirjoittanut tämmöisiä asioita sinne. Eli tämä tulee nyt siitä vähän, että kummalta puolelta sitä katsoo, että ostajan vai myyjän puolelta kenties. Ihan varmasti. Eli kertoo myös siitä, että tämä ei pidä paikkaansa. Kyllä meidän täytyy sinne kaikki kirjoittaa, mitä niin kuin pitää kirjoittaa objektiivisesti ja puolueettomasti, ja sehän se koko homman juju on just tässä. Että. Just näin. No sitten kallis tarkastus, onko se parempi kuin halpa tarkastus vai onko näillä rahallisesti sinällään eroa, että mikä erottaa hyvän tai ei ehkä niin hyvän kuntotarkastajan? No varmaan tullaan siihen terminologiaan. Aika paljon näkee tuolla kentällä raportteja, missä otsikossa lukee jo kuntokartoitus. Ei ole kuntotarkastusta tehty ja todennäköisesti hintakin on silloin ollut niin kuin eri luokkaa kuin esimerkiksi meidän yhtiön tekemissä kuntotarkastuksissa. Mutta toki ei se varmaan se kuntokartoituksen tekijä ole myöskään sopinut sitä sisältöä sen tilaajan kanssa. Että mitäs tässä tullaan tekemään ja millä laajuudella. Ja tässä tullaan varmasti, Antti, siihen, että kyllä moni pientalon myyjä tekee sen ehkä kerran tai kaksi elämässään. Miten heillä voi olla tietoa? Miten he menee niin kuin se oikeaan polkuun? Ja välittäjän rooli korostuu tässä. Eikö hyvässä välitystavassakin sanota, että suoritusohjeen mukaista kuntotarkastusta tulee suositella? Just näin. No tässä tullaankin sitten siihen välittäjänkin niin kuin laajaan osaamiseen myös tältä puolelta. Kuinka paljon sä näet, että välittäjät tarvitsisi lisää koulutusta, että myös me pystyttäisiin antamaan niille meidän asiakkaille oikeita suosituksia, siis siinä mielessä oikeita, että tutkitaan oikeita asioita ja tehdään asiat niin, että siitä asunto- tai kiinteistökaupasta tulisi mahdollisimman turvallista niille kummallekin osapuolelle, toisaalta sille myyjälle, mutta myöskin sille ostajalle. Nyt kun puhuin, että jos myy kerran tai kaksi elämässään, niin eihän se kiinteistöomistaja ymmärrä edes, miten hänen tulisi siihen valmistautua. Oli se hinta tarkastukselle mikä tahansa, mutta jos siellä ei ole niin kuin turvallista pääsyä esimerkiksi tarkastella yläpohjaa vesikatolle, saati tekninen tila on täynnä tavaraa, kiinteistöomistaja on saanut meiltä alkuhaastattelukaavakkeet, ei ole käyttänyt aikaa, ei tuo sitä omaa tiedonantovelvollisuutta esille, niin kyllähän siinä hyvä tarkastuskin voi mennä pilalle. Ja siinä mielessä kyllähän välittäjä on se luottoihminen siellä, joka ohjaa sitä sinne oikealle polulle, että kuule Reijo, tänne sulle tulee tämmöiset paperit kohta ja kiinnitä niihin huomioon ja tyhjennäs vähän tuosta noin nurkkaa, että päästään kaikki katsomaan ja voisi nuo tikkaatkin käydä kiinnittää, että tarkastaja ei tule alas sieltä, koska eihän suostu edes menemään sinne, jos sinne on niin kuin riski olemassa. Just näin. Tässä kun valmistauduin tähän ja tietysti muutenkin työni puolesta, niin vielä vähän palaan näihin välittäjän rooleihin, että välittäjät suosittelee vain kilttejä tarkastajia eikä ne löydä vikoja. Mä en ole koskaan tällaiseen itse törmännyt tuolla kentällä, enkä mä ole myöskään semmoiseen koskaan törmännyt, että välittäjä ja tarkastaja jotenkin pelaisi niin kuin samaan pussiin, eihän se ole kenenkään etu. Molemmathan siitä joutuu vastuuseen. Miten tämmöinen myytti on joskus päässyt edes syntymään? Mä en ymmärrä. Ehkä se on jonkunlainen niin kuin kommentti siihen, että myyjä on teettänyt esimerkiksi kuntotarkastuksen jo valmiiksi. Ja sitten on tullut ajatus ostajille, että se on joku hänen ystävä tai tuttu, joka tekee sen, mutta en kyllä näe, että esimerkiksi RAK-systeemistä tai nykyinen Sustera yli 30 vuotta tehnyt tarkastuksia olisi niin kuin markkinoilla, jos tämä olisi jotenkin niin kuin vilunkipeliä tai yhdessä sovittu, että mitä kirjoitat ja mitä et raportteja. No miten teillä näkyy? Haluuko välittäjät karttaa kuntotarkastuksia? Kun tämmöinenkin asia nousee aina esille, että välittäjät ei halua suositella, ja just otit
esille hyvän välitystavan ohjeen ja kerroit siitä, niin miten tämä näkyy, että onko tämä oikeasti asia vai onko tämä taas niitä sellaisia väärinymmärryksiä tai ajatuksia, mitä ehkä tuolla kentällä niin kuin viljellään ehkä vastoin parempaa tietoa? No, yli 10 000 vanhaa omakotitaloa myydään vuosittain, niin varmasti mahtuu myös näitä keissejä, joissa sanotaan, että ihan turhaan sä tilaat tarkastusta. Eniten mä olisin siitä huolissaan, että on niin kuin tämmöinen lentävä lausahdus tuolla kentällä, mikä kuuluu, että kiinteistövälittäjän on suositeltava useampia kuntotarkastuksia. Joskus kuulee kappalemääriäkin, että pitää olla vähintään 3 tai 4. Ja sitten jos siellä alueella ei toimikaan suoritusohjetta noudattaen tekeviä tarkastajia, niin pitääkö niitäkin sitten suositella, että ohjata niin kuin ohi sen hyvän välitystavan, että kyllä Suomi on pitkä maa, 1000 kilometriä yli ja leveät mahtuu eri käytäntöjä varmasti. Just näin. No, asunnon myyjälle tai ehkä jopa ostajalle, niin mikä sun vinkki olisi, että millainen kuntotarkastaja nyt kannattaa sitten ainakin valita, tai mitä kiinnittää huomioon, kun miettii, että jos ei vaikka ole kiinteistön välittäjä, jolta nyt voi jonkun suosituksen tai mielipiteen kysyä, niin minkälaiseen tarkastajaan kannattaisi päätyä? Onko se hinta edellä? No varmasti näin, että ensinnäkin pitää tietää, mitä se tarkastaja on tulossa tekemään sinne. Ja kiinteistönvälittäjä ei käsittääkseni ota yhtään toimeksiantoa vastaan ilman kirjallista sopimusta. Niin huolehtia siitä, että sen kuntotarkastus yhtiön ja henkilön kanssa on tehty kirjallinen sopimus, missä mainitaan se, että tehdään noudattaen suoritusohjetta. Ei mukaillen tai soveltaen suoritusohjeet. Tällä pointilla päästään jo aika pitkälle. Että valitaan semmoinen tekijä, joka lupaa noudattaa alalla, alalla olevia ohjeistuksia ja hyviä käytäntöjä. Just näin. Mikä on tarkastajan vastuu? Mihin se rajautuu? No se ei rajaudu ainakaan siihen palkkion suuruuteen. Meillä on konsulttivastuuvakuutukset sitä varten, että jos me tehdään niin mittava virhe, mitä toki tekijöille voi aina sattua, niin pitää kantaa myös vastuu siitä sitten. Eli esimerkiksi rajataan sopimuksessa, että tarkastajan vastuu rajoittuu nyt tähän kuntotarkastuksen hintaan, niin se ei kuluttajien kanssa ole niin kuin paikkaansa pitävä asia. Teidän ala on varmasti jollain tavalla myöskin vielä, en sano nuori, mutta ala, jota ehkä voitaisiin säännellä tai jopa vielä niin kuin tarkemmin. Onko alalla isot erot hyvissä ja ei niin hyvissä suorituksissa? Todella isot. Koska kuntotarkastajaksi voi keksiä kuka tahansa aamulla, että esittäydyn. Ei ole niin kuin valvovaa elintä. Laitteet on kohtuuhintaisia ostaa ja siitä vaan kentälle. Eli voisiko ajatella, että ei olisi huono, että alalle saataisiin samalla tavalla suojattu ammattinimike, niin kuin vaikka kiinteistön välittäjä on, että pitäisi olla jonkinlainen taustakoulutus tai koe tai mikä se ikinä sitten olisikaan, jolla voitaisiin osoittaa, että on tietty ymmärrys, mitä tekee. Niin, kyllä tässä tulisi myös siihen, että pankit vaatii aika paljon kuntotarkastusraporttia, vaikka edellisessä sun podcastissa oli, että ottaako pankit kantaa, mutta meille tulee palautetta paljon, että pankit ottaa kantaa. Ja ennen kaikkea siellä, kuka rahoittaa ja kantaa sen vastuun, niin olla se ymmärrys, että onko se kuntotarkastus sitten laadittu niin kuin pitää ja ei, että siitä kaupasta tulisi se turvallinen. Just näin. Mennään vielä vähän siihen suorittamiseen. Rikkomaton menetelmä. Mitä se on? Koska tähänkin puututaan aina, että no hei, se tehtiin rikkomattoman menetelmän, että eihän se takaa yhtään mitään, mutta avataan sitäkin vielä pikkasen, koska se on musta niin mielenkiintoinen juttu. Se on kyllä hauska termi, se rikkomaton menetelmä kuntotarkastukseen. Tuleekohan se siitä, että tehdään pääosin aistinvaraisin menetelmin tai jostakin se tausta, mutta esimerkiksi nyt se kylpyhuone, niin pintakosteuden tunnistimellahan se käydään läpi ja annetaan sen mukaan näkemys siitä, sen kunnosta ja onko rakenteet toiminut niin kuin pitää. Mutta rikkomattomin menetelmin, niin onko se nyt Antti sitten enää rikkomatonta, jos meillä pitää kuitenkin tehdä se sähkömeen rasiapora-avaus niihin riskirakennekohtiin?
niin kyllähän siinä rikotaan jo seinää. Kyllä, se on ihan totta. Ja sehän on sellainen asia, jos mä oon ymmärtänyt oikein näissä mukana olleena, että siitä kysytään aina lupaa siltä tarkastaja tai tarkastuksen tilaajalta, että voidaanko tämä avata ja tutkia sitä sieltä. Joskus joku on sanonut kuulematta ei missään nimessä, niin onko se vähän niin kuin tietyllä tavalla hassu päätös, että tilataan kuntotarkastus, jossa päästään vähän pidemmälle ja tiedettäisiin asioita, mutta sitten ei uskalletakaan, annetakaan avata, koska sitä voi jäädä vaikka jälkiseinään. Niin mä sanon, että se jälkiseinässä on varmaan se pienin asia. Että nyt jos vaikka tutkitaan se jo meidän puhuttu valesokkelirakenne, niin ihmettelen henkilöä, joka ei antaisi tehdä vaikka laajempaa kuntotutkimusta samalla kerralla, koska sitten se raporttikin ottaa kantaa, eikä sinne jää niin kuin avointa kysymysmerkkiä, että onko se riski toteutunut vai ei siellä. Just näin. Ja taloudellisesti ilmeisesti ero ei ole kovin paljon suurempi, jos ajatellaan, että otetaan se rasiapora, joka kuuluu siihen tarkastukseen, ja sitten sieltä mahdollinen näyte esimerkiksi otetaan, niin se ei enää nostaa sitten siinä vaiheessa sitä niin kuin tarkastuksen kokonaisintaa kovin paljon, jos mä oon ymmärtänyt oikein. Puhutaan tuommoisesta yhdestä avauksesta, esimerkiksi siihen valesokkelirakenteeseen, niin joistakin sadoista euroista, ja silloin saadaan raportti ottaa kantaa siltä osin, että onko riski toteutunut vai ei, ja mikä parasta, kun se tehdään, niin sitten mahdollisesti myös ne piilovirhevakuutus kantaa sen rakenneosan ja sen vastuu myyjän osalta, jos se löytyykin toiselta puolen talo, vaikka ensimmäisen 3 vuoden aikana vaurio. Eli 100 säästöllä niin voit aiheuttaa itsellesi 10 000 eurojen tappiot. Niin, ja mietin mitä yöunia ja kysymyksiä kaikille jää siitä mieleen, että mikä tämän rakenteen todellinen kunto on. Kyllä, just näin. No mennään toiseen ikuisuuskysymykseen kuntotarkastuksesta. Nyt on hyvä kysyä ammattilaiselta, kun sä oot täällä vieraana, niin mikä on sun näkemys kuntotarkastus myyntikohteeseen ennen saatua ostotarjousta, eli ennen kuin kohde lähtee myyntiin, vai vasta sitten, kun ostotarjous on saatu, jotta saadaan mahdollinen ostajakin paikalle? Kaiken kaikkiaan tärkeintähän on se, että se tarkastus suoritetaan. Ja parastahan se olisi, jos se suoritettaisiin jo muutenkin kuin asuntokaupan yhteydessä. Mutta mikä iso etu on siinä, jos tarkastus tehdään toimeksiantoa tehteessä, niin onhan se, että meillä on aikaa myös tehdä ne jatkotutkimukset tai tehdä niitä huolellisia asioita, laittaa asioita kuntoon, jopa hinnoittelumielessä, eikö niin? Kyllä, just näin. Täsmääkö se? Niin, kyllä mä sanoisin, että myytävyys on ihan eri luokkaa kuin että kysymykset on niin kuin myöhemmin selviämässä. Niin ja kyllä niin kuin mä ajattelen välittäjänkin kannalta niin kuin ajatuksena sitä, että pitäisi tietää mitä myy, niin onhan siinä niin kuin iso ero se, että tiedetään jo aika pitkälti, ei tarvitse miettiä tai vastata, että tätä asiaa tai tätäkään asiaa en esimerkiksi tiedä, vaan pystyn sanomaan, että hei, että näitä asioita on mietitty. Että siinä mielessä, niin kuin mä ajattelen, välittäjän roolissa niin kuntotarkastus tavallaan voi olla hyvä, että se on tehty jo ennen. No sitten se toinen vastaväite, minkä takia aina sanotaan, että eihän niistä raporteista kukaan mitään ymmärrä, ja nyt ei ole sitten se ostajakaan ollut paikalla, kun se on tehty etukäteen, ja niin kuin sanoit, että asuntokauppaa kuitenkin nämä on ihmisille ainutlaatuisia, hyvin ainutlaatuisia tilanteita, niitä ei tehdä päivittäin, ei vuosittain, ei välttämättä 10 vuoden välein, varsinkin jos ostaa isoja kiinteistöjä, ne kuitenkin pääsääntöisesti omistetaan pitkään, niin tietysti mä ymmärrän sen niin kuin huolen, että mä en ole ollut paikalla ja nyt mä en ymmärrä, niin tähän on kuitenkin ostajan kierroskin käsittääkseni olemassa, ja eikö sillä voida sitten myöskin tietyllä tavalla niin aika maltillisilla kustannuksilla saada se ostaja paikalle samaan aikaan sen kuntotarkastajan kanssa, joka on sen tarkastuksen jo kuitenkin aikaisemmin tehnyt. Just näin. Siinä voi käydä sitten niin kuin tarkastajan kertomana tarkemmin tarkastuksen sisältöä ja miksi on kirjoitettu näin ja miksi ei ole kirjoitettu näin päin. Se on hyvä, mutta aika monesti riittää, jos soitto sille tarkastajalle, jos siellä on kyseenalaisia asioita. Mutta vielä todennäköisemmin mennään monesti siihen, että välittäjäkin on aika hyvin kartalla asioista. Siellä oleellisimmissa havainnoissa suositellaan vaikka jotakin jatkotutkimusta. Tilanne on se, että hei, teetetään tuo jatkotutkimus, katsotaan se kunto. Silloinhan se tarkastaja tulee sinne paikalle muutenkin. Ja
asiapakettiin ja sen jälkeen lopullinen päätös. Just, no niin, loistavaa. Niin ja sitten onhan sen myyjänkin kannalta varmaan aika kiusallinen tilanne olisi, että uudehkossakin talossa saattaa löytyä vaikka mitään, niin ostaja on löytynyt ja sen jälkeen ruvetaankin miettimään kuntotarkastuksessa havaittuja virheitä ja onko niillä joku rahallinen arvo, että kauppa mahdollisesti sitten syntyy vaikka tai miten mennään, niin tämäkin vältetään sillä, että se tarkastus on etukäteen tehty. Kyllä, ja voin sanoa noiden meidän huipputarkastajienkin puolesta, että ei se kuntotarkastajallekaan kiva tilanne ole, että siellä on ostajaa ja myyjää ja välittäjiä ja kaupalle pitäisi päästä ensi viikolla ja sitten sieltä löytyykin jotakin. Niin, kyllä siinä niin kuin äkkiä häviää sitten se niin kuin järkiperäinen keskustelu ja asioiden käsittely. Syntyy se shokkivaihe ja varmasti ainakin asiat viivästyy. No viime vuoden loppupuolella oli aika isostikin mediassa esillä, että valesokkeli tai piilosokkeli. En nyt sano, että onko rakkaalla lapsella nyt niin monta nimeä, mutta keskustelu siitä, että miten huono rakenne se on ja mä henkilökohtaisesti pidän jopa vähän hassuna, tälleen lievästi sanottuna, että me yhtä rakennustapaa demonisoidaan, joka on ollut aikoinaan ihan tyypillinen, ja jos ei nyt voi sanoa, että Suomi on pullollaan matalasokkelitaloja tai piilosokkelitaloja, mutta niitä on paljon. Onko se niin kuin kyseisessä lehtiartikkelissa väitetään, että sellaista ei missään nimessä kannata ostaa, ne on kaikki ongelmia? Aika rohkeita sanomia on, että varmasti niin kuin satoja tuhansia ihmisiä asuu tälläkin hetkellä Suomessa taloissa, jossa on vastaavallinen rakenne ja ei pelkästään pientaloissa, vaan rivitaloissa. Kuitenkin sen rakenteen niin kuin sen hetkinen kunto on ihan kohtuu hyvin selvitettävissä ja riskiä minimoitavissa. Olen myös itse ollut ostamassa taloa, missä oli aikanaan valessokkelirakenne. Ja ei se mun päätöksen no-go ollut missään nimessä. Mutta täällä tullaan just siihen, että pitää tietää, mitä ollaan ostaa, mitä ollaan myymässä. Ja täällähän tulee asioita myös esimerkiksi, koska näistähän on jouduttu riitelemään vaikka rivitalopuolella, missä on ihan samat rakenneosat. Ja mikä se meidän rivitalojen niin kuin ajatellaan niin kuin kuntotarkastusmetodi Suomessa on ollut, vaikka alkuun mainitsin, että kuntotarkastus myös rivitaloihin, niin pääasiallisesti on menty kosteuskartoituksilla. Ja sitten se on ollut niin kuin taloyhtiön kuntoarviosta tai tutkimuksesta, onko tehty kiinni. Ja siellähän näitä yllätyksiä on valitettavasti tullut ja aika merkittäviäkin. Just näin. Jos ajatellaan, että on hyvin huollettu piilosokkelitalo tai taloyhtiö, joka on rakennettu sitten näillä menetelmin, tai sitten vaikka uudempi 2000-luvun huonosti hoidettu taloyhtiö, niin voiko ajatella, että silloin voi olla jopa järkevämpi, että tämä piilosokkelitalo on sellainen, mihin päätyy? Niin, ainakin se piilosokkeli on kerennyt näyttää matkan varrella niin kuin riskiherkkyytensä, että onko se riski jo toteutunut vai ei. No. Varmasti ne niin kuin surullisimmat keisit, mitä itselle tulee mieleen, että oli se rivitalo tai omakotitalo, että on tehty suuria remontteja, niin sanottuja pintaparannuksia, mittavia saunoja, keittiöitä. Ja sitten kun tarkastetaan pari vuotta myöhemmin, huomataan, että hetkinen, ei ole katsottu sinne pintaa syvemmälle, kun on tehty remontteja. Sehän on niinku rahahaaskausta kaiken kaikkiaan. No mikä sun ohje olisi? Suomi on täynnä pientaloja, pieniä asunto-osakeyhtiöitä, joissa tälleen niin kuin ammattilaisena tai asuntokaupan ammattilaisena, kun sitä katsoo, niin huomaa usein, että yhtiön osakkaat tai hallitus sitten tässä tapauksessa tai isännöitsijä, joka usein on sitten yksi osakkaista, niin on listannut ison nipun tiettyjä tehtyjä remontteja, mutta sitten kun katsoo, niin ne on lähinnä tämmöisiä tai vuosihuoltotöitä, siellä on saatettu totta kai tärkeä asia rännejä puhdistaa ja muuta, mutta ei olla menty koskaan pintaa syvemmälle. Pitäisikö pientaloissa niin aidosti pienten yhtiöiden
yhä enemmän keskittyisi myöskin siihen, että sitä rakennetta, sitä nimenomaan sitä talon rakenteita tutkittaisiin säännöllisemmin, koska mä uskallan melkein väittää, että aika harvassa sitä on kuitenkaan tehty, ainakaan sillä laajuudella, kun mun mielestä niitä olisi pitänyt tehdä. Jos ajatellaan, niin ei se talo ainakaan parane, jos ei sitä koskaan myöskään rakenteiden osalta tarkisteta tai joskus jopa korjata. Että ehkä se on enemmän niin kuin sille mahdolliselle omistustontille rasite. Juuri näin. Kuntoarviot kuntoon, päivitykset niille, jos ei ole päivitetty 10 vuoteen. Siellä suositellaan ihan samalla kuin kuntotarkastusraportissa esimerkiksi sitä valesokkelin kuntotutkimusta, salaojien kuntotutkimusta ja unohtamatta sitä vesikattoakin, niin kyllä sillä pystytään niin kuin kartoittamaan se nykytila ja tekemään sitten se suunnitelma sille taloyhtiölle, että mitä asioita lähdetään viemään millä aikataululla eteenpäin. Palataan muutamalla sanalla riskirakenteeseen sen verran, että olisiko tuolle olemassa mitään järkevämpää termiä? Niin, mulla on ainakin tämä riskirakenne, ja lääkärikin aina sanoo siitä, ja se ärsyttää ja suutun. Sehän ei ole missään nimessä niin kuin kaupallinen termi, vallitseva. Ja sen verran me tässä matkan varrella on tehty, että kun kuntotarkastusraportin oleellisimmissa havainnoissa oli, että katso niin kuin riskirakennekortti ja rasti, niin me muutettiin se jo tietokortiksi, ettei nyt viljeltäisi turhaan, koska se saa äkkiä sitten niin kuin mittaansa suuremmatkin. Niin, mä just peilaan siihen, koska kuitenkin kyseessä on ihmisten pääsääntöisesti isoin ostos, se vaurastumisen lähde pitkässä historiassa, ja sitten me puhutaan riskirakenteesta, niin se terminologia saattaa vaan välillä olla vähän sellainen, että varsinkin jos sitä tietotaitoa ei ole, niin sellainen, joka aiheuttaa vähän sitten enemmän kysymyksiä kuin, tai sanotaan, että ne kysymykset on sitten jo niin haastavia, tai ne omat ajatukset, että uskaltaako tässä tehdä enää mitään, että meneekö ihan metsään tämä ostos, ja sitten tavallaan voi hyväkin koti tai hyväkin asunto jäädä ostamatta sen takia, että ei ole ehkä ymmärretty kuitenkaan sitä sitten sen terminologian takana olevaa asiaa ihan täysin. Tarjous ilman kuntotarkastusvaraumaa. Pankki sanoo, että ne haluaa kuntotarkastuksia nähdä, tehdä niiden perusteella omia näkemyksiä. Mitä sä näet, onko mitään kohdetta, mitä saisi ostaa tai ylipäätään ei saisi ostaa ilman kuntotarkastusta? No varmaan muutaman 10 000 euron kesämökki, missä on juoksevaa vettä ja kylmänä talvet, niin kuntotarkastus siinä niin kuin lisäarvoa paljon tuo. Mutta kun ostetaan mitä tahansa niin kuin elämänsä suurimpia hankintoja, niin kyllä asiantuntija-apua kannattaa siinä käyttää teknisen kunnon selvittämisessä ihan samalla lailla kuin sitä kiinteistönvälittäjäapua. Kyllä. No, sitten tietysti aina keskustellaan myöskin siitä, että meillä on asunto-osakeyhtiömaailma täällä kerrostaloissa ehkä tänä päivänä jonkin verran yleistynyt oman kokemukseni perusteella tietyt kosteusmittaukset, niin kuin sanoit aikaisemmin, niitä tehtiin rivitaloissa ja vähän samalla ajatuksella, että ne on pääsääntöisesti yhtiön rakenteita, että niihin ei kannata koskea, mutta tietysti ehkä tässä keskustelussa sitten unohtuu se, että sä ostat, kun ostat asunto-osakeyhtiöstä jotain, niin tuut osaksi mahdollista korjausvelkaa tai joka tapauksessa osaksi sitä yhtiötä ja osaksi niitä vastuita ja velvollisuuksia, mitä siellä on myöskin edessä kerrostalossa, niin mitä sä siellä suhtaudut? Kannattaako siellä vaikka ensimmäisessä kerroksessa olevassa kerrostalohuoneistossa, vaikka se kuinkaan taloyhtiön rakenne, niin käydään vaikka läpi joku ulkoseinän nurkka, että onko siellä mahdollisesti kosteutta tai muuta? Varmasti siitä riippuen, että miten sitä on hoidettu ja onko tehty remontteja. Toki aina semmoinen terve maalaisjärki on semmoinen oma visuaalinen havainnointi. Ja jos me tullaan tekemään sinne niin kuin kosteuskartoitusta, niin mehän katsotaan huoneiston sisäpuolisilta osin. Että jos me nähdään nyt vaikka olohuoneessa kosteusrasitusjälki, niin totta kai me siitä kerrotaan. Vaikka päätyöstä keskittyykin sinne niin kuin keittiöön ja märkätiloihin. Just. Autatteko te
ostajaa ja välittäjää, myyjää, sitten kuitenkin niin kuin myöskin vähän kertomaan, että hei, että näitä kannattaisi tehdä, että toisaalta ei tehtäisi ehkä liian vähän, mutta toisaalta myöskään sitten tarkasteta tarkastamisen ilosta. Totta kai. Aina paikan päällä niin meidän niin kuin huipputarkastajat, niin he mielellään jopa kertoo ja neuvoo. Sitten välittäjää ja ostajaa myyjää niin kuin. Ehkä semmoinen niin kuin tarkastajille on se vaikein kysymys että pankkivirkailijalle oli edellisessä, että esitetään, että mitä niin kuin itse tekisit, että ostasitko tämä. Niin kuntotarkastajille on tosi hankala kysymys, kun se heille esitetään, että ostasitko sinä tämän tai itsellesi, koska ne on kuitenkin siellä niin kuin tarkastuskäynnillä eikä kodinostomielessä. Aivan, just näin. Jossain vaiheessa 90-luvulla tai siinä 80-luvun vaihteessa puhuttiin paljon tasakatoista ja niitä ei saisi enää pitää ollenkaan tai ne on huonoja rakenteita. Niitä kuitenkin edelleen rakennetaan. Mä viittaan tähän meidän aikaisempaan keskusteluun. No enää ei matalasokkelitaloja käsittääkseni tietenkään rakenneta, mutta edelleen tasakatto, vaikka se jossain vaiheessa niin kuin jopa peloteltiin, että se on ihan täys katastrofi, niin niitä tehdään edelleen ja ilmeisesti merkittävä osa keskustankin kerrostaloista on vielä nykyisinkin, tai ei niitä tarvitse olla keskustassa, mutta rakennetuista kerrostaloista tehdään tasakattona. Onko se huono rakenne? Ja rakennetaan pientalojakin tasakattoisina tänä päivänä. Ne vanhat tasakatot, jos ne on tehty oikein ja siellä korostuu se huollon merkitys, että oikeasti on niin kuin kunnossa se katto ja vesi poistuu sieltä, niin kyllä sillä niin ne katot on, niin kuin, jotka on monta kymmentä vuotta ollut ehjiä ja tuuletusraot toimii, niin miksi ne ei toimisi tänä päivänäkin? Just, kyllä. Voiko tämän päivän rakentamisessa olla jotain sellaista, mitä kun me sitten tuossa tavataan 20 vuoden päästä tuossa jossakin tilaisuudessa, niin todetaan, että silloin podcastissa puhuttiin, että kun rakennetaan, niin havaittiinkin, että 2000-luvulla on nyt, tai silloin joku rakenne on nyt sitten riskirakenne, eli se on jossain vaiheessa huomattu, aivan niin kuin nämä tasakatto tai matalasokkelirakenne, joita pidetään riskirakenteena, niin voiko tänä päivänä vielä olla? Rakentamisen tietämys on toki pitkälle ja kehittynyt, mutta kehittyykö se edelleen? Ihan varmasti. Löytyy uusia asioita ja mä oon aivan varma, että yksi riskirakennekortti tai tietokortti voisi olla 20 vuoden päästä se huollon niin kuin laiminlyönti tai sitten se huollon, miten on tehty ja dokumentoitu. Eli hyvin pitkälle tulee se kiinteistöomistaja käyttäjä. Se on se suurin riski varmasti näissä uusissa. Mennään sellaiseen aiheeseen, joka kans tosi paljon viime aikoina, tai oikeastaan sen jälkeen, kun se lainsäädäntö tuli voimaan, niin on herättänyt keskustelua, eli asbesti. Mä väitän vähän, että se on pikkasen väärin ymmärretty lainsäädäntö siinä mielessä, että siitä ei kuitenkaan tietyllä tavalla ole ehkä riittävästi tietoa, tai siitä ei ole annettu siitä lainsäädännöstä tietoa. Se on tietysti aine, joka on vaarallista tietyissä olomuodoissa varsinkin, mutta miksi tämä on vanhoissa rakennuksissa? Milloin asbestikartoitus pitää ihan oikeasti tehdä ja millä laajuudella? 94 ja ennen rakennetuissa se tulee tehdä siltä osin, kun tehdään sitä remonttia. Et jos vaikka niin tehdään se kylpyhuoneen remontti, niin silloin todetaan sieltä se lattiasta ja seinästä, että onko siellä semmoisia materiaaleja käytetty aikoinaan rakentaessa, jotka on sisältänyt asbestia. Ja miksi? Niin totta kai sen takia, että ei pölläytettäisi sitä niin kuin joka paikkaa siellä, vaan puretaan se sitten asianomaisesti. Tai jos mennään keittiöön, halutaan ne välitilalaatat vaikka purkaa pois ja vaihtaa, niin ihan sama juttu. Se on silloin tutkittava, miten se puretaan sen takia. Mutta jos esimerkiksi se lattia ei kosketa, niin ei sitä lattiaa kannata silloin. Tai totta kai se voidaan tehdä samalla jo ennakoivasti, mutta ei ole pakko kartoittaa siltä osin. Asbestilainsäädäntö tältä osin taitaa olla, onko me ihan väärässä, niin tietyllä tavalla myöskin työturvallisuuslainsäädäntöä
ensisijaisesti toki sille tekijälle, joka sitä purkaa ja tekee, ja toisaalta totta kai, jos ajatellaan asunto-osakeyhtiötä, niin myöskin niiden osakkaidenkin osalta, että ei sitä nyt levitetä sitten yhteisiin tiloihin tai muualle. Mutta mikä on, tämä herättää vaan niin paljon tuolla kentällä aina huomiota, sanoit, että tehdään niissä tiloissa, missä remonttia on, koska pääsääntöisesti sitten keskustellaan usein ostajien tai asunnosta kiinnostuneiden kanssa siitä, että minkä ihmeen takia täällä on rajattu asbestikartoitus tehty keittiössä, miksi ei ole tutkittu koko taloa tai koko huoneistoa, vaikka vain pelkkä keittiö on remontoitu. Se on just tämän takia, että ei tarvitse tehdä. Niin, tehdään siltä osin, kun todennäköisesti niitä rakenneosia tai pintamateriaaleja puretaan. Todella helppohan se on tehdä samalla koko huoneisto-osalle. Tarvitaan paljon vain näytteitä. Ja sitten pitäisi tietää, että mitä kaikkea siellä on käytetty, että onko eri maaleja ja montako kerrosta on lattiaa erilaisia missäkin. Että toki varmasti myös kustannuskysymys. No paljon tänä päivänä maksaa? Ei maksa paljon, muutamia satasia kun käydään katsomassa, että ei se rahasta. Entäs asbestipurku? Se ei ole enää sellainen mörkö, mitä se oli silloin, kun tuo lainsäädäntö tuli, että se ei ollut tekijöitä, jotka sitä teki. Asbestipurkuhan maksaa se purkaminen muutenkin, mutta että jos sitä asbestia löytyy, niin kyllähän se aina niin kuin nostaa sen purkukustannuksen. Ja toki sitten pitää olla myös ne oikeat purkajat, jotka tekee. Niin, kyllä. No sano Antti tähän vielä näitä konkreettisia neuvoja. Mihin sä kiinnittäisit niin kuin ostajana, ammattilaisena, kun sä ostat asuntoa, niin huomioita kuntotarkastuksessa hyvin tarkkaan? Jos mulla olisi kohteessa valmis kuntotarkastusraportti luettavana, niin varmasti kiinnittäisin huomioon ensinnäkin, että kuka sen on tehnyt, koska se on tehty. Ja sitten on se oleellisimmat havainnot taulukko. Mitä kaikkea siellä lukee? Huollollisia asioita, onko siellä jotakin korjattavaa jo, ja sitten se lisätutkimustarpeet. Mitä se kuntotarkastaja on sinne merkinnyt, ja onko niitä tehty? Ja siitä lähtisin muodostaa sitä yleiskuvaa sen asunnon teknisestä nykytilasta ja kunnosta. No mitkä olisi sellaisia havaintoja, mitkä kuulostaa ihan, voiko sanoa järkyttävältä ja voi ei, mutta aidosti ne ei olekaan ehkä ihan niin iso juttuja. No varmasti esimerkiksi se, vaikka tämmöinen joku niin kuin yläpohjan tuulettuvuuden tarkastaminen, että onko sitä tehty vai ei. Talo, jos on kuitenkin useamman 10 vuoden vanha eikä ole havaittu mitään ongelmia siinä. Tai sitten jos siellä on niin kuin huollollisia asioita, esimerkiksi maalausta, sen voi hoitaa tarvittaessa vaikka itse. Mitäs muuta voisi olla? Ehkä sanotaan näin, että mikä olisi semmoisia niin kuin todella tarkkoja asioita. Niin toki jos siellä olisi niin todella paljon niitä riskirakenteita, tai esimerkiksi olisi kirjattu, että on havaittu jotakin tuoksua tai hajua. No mitkä olisi muutamat asiat, joita jokaisen kannattaisi havaita kodistaan ennen kuin teettää kuntotarkastuksia, tai katsoa, että ne olisi ehkä kohdilla? No varmasti se, että olisi pääsy niihin tiloihin. Voi olla niin kuin se yläpohjatila, että siellä ei ole käyty ikinä. Että sinne olisi niin kuin pääsy, selkeä luukku, turvallisesti päästään paikan päälle, tikkaat on kiinni, asiakirjat on kunnossa. Ollaan valmistauduttu sillä alkuhaastattelukaavakkeella, annettu sitä oma tiedonantovelvollisuutta, että mitä remontteja täällä on tehty, onko ollut jotakin vahinkoja, mitä kaikkea olisi niin kuin oleellista syytä tietää ja kertoa tässä vaiheessa, kun on myymässä. Onko niin, jos mä väitän, että se on meidän merkittävä omaisuus, mutta me ei ehkä ihan siihenkään niin intohimoisesti ehkä suhtauduta sen huoltamiseen ja korjaamiseen, mitä se ehkä ansaitsisi. Tällainen oma kotitalo tai vaikka nyt oli sitten isompi tai kerrostalohuoneistokin tai rivitalo, niin pitäisikö meidän vielä vaalia näiden kuntoa myöskin omistajina paremmin? Totta kai. Sehän on sijoitus tulevaan ja siihen omaan kotiin. No sanopas loppuun vielä, että mistä ostaja tunnistaa hyvän kuntotarkastajan tai kuntotarkastusraportin? No se tietenkin, että se on tehty niitä suoritusohjeita noudattaen. Ja sen on tehnyt henkilö tai yhtiö, jolla on kokemusta asiasta. Ja se, että siinä täytyy olla useampi kuin 5 sivua, että se ei ole kovin niin kuin lyhyt. Ja sitten, että se selvästi siellä on se oleellisimmat havainnot, missä otetaan kantaa
Ja yhteenveto. Sitä yhteenvedosta tulee niin kuin selvitä ne asiat, minkä kanssa sä olet sinut, kun sä ostat sen, tai jos siellä on asioita, jotka mietityttää, niin tutkitaan ennen kauppoja. Pääsääntöisesti kuitenkin lienee niin, että Suomessa on asunnot rakennettu, niin kuin, jos ajatellaan, niin kuin, no ainakin Euroopan laajuisesti, niin varsin hyvin. Meillä on ilmeisesti kuitenkin ihan kohtuullisen toimiva lainsäädäntö rakentamisen osalta, vai mitä sanoo ammattilainen itse tähän? No kyllähän Suomessa niin kuin taloissa on viimeistely hieno, jos verrataan mitä on niin kuin monessa paikassa ulkomailla, että on hyvin tehty. Toki meillä on vaativat olosuhteet ollut täällä aina että meillä ollaan paljon 0 asteen molemmin puolin ja on ne 4 vuoden aikaa, niin hyvin on täytynyt tehdäkin, mutta kyllä mä silti sanoisin, että ei me niitä kiinteistöjä olla huollettu ja ennakoivasti niin hyvin kuin meidän olisi pitänyt. Ja siinä meillä on skarppaamisen vara. Toivottavasti tämä meidän seuraava sukupolvi vaikka tekoälyllä hoitaa ne kuntoon. Mennään vielä yhteen semmoiseen kysymykseen, mikä tuossa nousi esille vielä, niin homekoirat. Se on paljon käytettyjä ja päässyt itsekin mukana olemaan, niin onko se hyvä apuväline kuntotarkastajalle ja kuntotarkastuksissa? Varmasti mä oon koira-ihmisiä ja tykkää koirista ja ne haistaa tosi hyvin kaikkia asioita, mutta sitten täytyy myös ymmärtää se kokonaisuus, että mistä esimerkiksi ne koiran nenän ne tuoksut voi tulla. Et itse pidän sitä vain tietyllä lailla vaarallisena, että jos homekoira käy kohteessa ja maalaa kaikki paikat punaiseksi ymmärtämättä niin kuin sen enempää kiinteistöstä. Mutta esimerkiksi jos homekoiraa haluaa käyttää, sehän on kiinteistönomistajan oma päätös, niin käyttää ja ensin ja esittää tarkastajalle raportin ja tarkastaja sitten syvällisemmin ottaa kantaa siihen. Voiko näitä käyttää samaan aikaan, että olisi erillinen kuntotarkastaja, erillinen homekoiraohjaaja ja homekoira paikalla samaan aikaan? No mä antaisin kuntotarkastaja keskittyä niin kuin se kuntotarkastushetkessä omaan työhön, että jos se käy koira, niin käy ennakkoon ja tarkastaja ottaa sitten kantaa asioihin siltä osin, kun on järkevää. Tuommoinen mun kanta on ollut koko mun historiana ja se, että kuntotarkastaja on kaikkien osapuolten etu, ostajan, myyjän ja välittäjän. Se tuo kuitenkin puolueetonta tietoa, me tiedetään mitä me välittäjänä myydään, ostaja ehkä tietää paremmin mitä hän ostaa ja myyjä tietää mitä hän myy. Niin kuin sanoit, uusissakin voi tulla yllätyksiä. Onko sulla joku tähän loppuun niin jonkinlainen hyvä esimerkki hyvästä kuntotarkastuksesta tai tilanteessa, jossa kuntotarkastaja toi ihan aidosti ison hyödyn kaikille osapuolille? No oli 10 vuotta vanha kohde. Ensimmäinen omistaja myy kohdetta ja jos on tämmöinen tuulettuva alapohjatila, jossa on luukut ja muut kiinni ja missä ei ole käyty ikinä. Ja nyt myyjä halusi, että me käydään siellä ja me mennään sisään ja huomataan, että hetkinen, että täällähän on niinku vaurio, mutta kaikki on korjattavissa. Ja huomataan se syy, miksi se vaurio on aiheutunut. Ja pystytään kohtuullisilla kustannuksilla korjaamaan se. Mun mielestä noi on niitä hyviä tarinoita, mistä ei lehdissä kerrota, koska entäs jos tämä omistaja olisi asunut vielä 20 vuotta sitten? Voisi olla näin, että se ei olisikaan enää korjattavissa. Just niin. No se on hyvä esimerkki siitä, että kuntotarkastaja on kaikkien paras asiantuntija tai jopa ystävä tässä mielessä. Mä kiitän Antti ihan loistavasta keskustelusta. Teillä on aikamoinen määrä tarkastettavaa ja ison työn teette, että pidetään meidän kaikkien omaisuudet kunnossa. Kiitos vierailusta Neliöiden takana podcastiin. Kaikkea hyvää vuodelle 2026 ja runsaasti hyviä tarkastuksia teille. Kiitos Antti. Kiitos vierailusta. Kiitos. Webinaaristudio.